Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Tänään tämmöstä, Sony LinkBuds-kuulokkeet. Katsotaan vähän, että millaista napeista on kyse. Sony tosiaan julkisti nämä viime viikolla. Näiden OVH on 220 euroa ja näiden rakenne on oikeastaan näiden erikoisuus. Eli nämä on avoimella rakenteella varustetut kuulokkeet, kun yleensä on sitten sulkevia tai kuitenkin jollain tavalla korvan sisään meneviä kuulokkeita tai sitten kuppimallisia kuulokkeita, niin nämä on tosiaan avoimet sellaiset. Mutta katsotaan ensin vähän, että mitä tuolta paketista löytyy ja siinä tuo rakennekin tulee vähän esiin. Eli tässä Sony LinkBuds kuulokkeiden paketti, se näyttää tämmöiseltä. Ja Sony mukaan pakkausmateriaali on käytännössä muovista vapaa. Niin kuin se näyttäisi olevankin. Eli paketti tosiaan on tämmöistä hyvinkin perusluokan pahvia. Ja itse kotelokin on hyvin, tässä on käytetty itse asiassa muistaakseni kotelossa ja myös sitten noissa kuulokkeissa. Niin kierrätysmuovia jonkun verran. Mut katsotaan nyt sitten. Eli paketti on tosiaan todella todella pieni. Ihan mukavan kokonen. Ja kun se avataan, niin tämmöiset kuulokkeet sieltä sitten löytyy. Ja voitaisiin katsoa tätä kuulokkeen mallia heti. Eli siinä on keskellä tosiaan käytännössä reikä. Ja ei ole semmoista sulkevaa rakennetta eikä mitään tulppaa, mikä menisi tuonne korvan sisään. Mielenkiintoista kuulla kyllä, että millaiset on sitten Sonyltaan. Ja tosiaan tästähän löytyy 5 eri tuommoista korvan lehtisovitetta. Eli sillä nyt sitten perätään se, että se olisi mahdollisimman sopiva kenenkä tahansa korvaan. Eli sitten paketista muuta tosiaan löytyy. Täältä löytyy nämä korvasovitteet. Ja sitten tästä löytyy toi USB-C, USB-A-johto. Täällä sitten noin pakolliset paperisälät. Mut joo, siinä. Mä näytän nyt tässä joku sen hetken testailut, kokeilut, antanut vähän muidenkin koittaa, että onko se vaan omissa korvissa, millainen tuntuma ja niin edespäin. Nää vaati ensin alkuun vähän totuttelua ylipäätään se, että kuinka ne tuonne korvaan asetetaan. Mulla oli semmoinen ehkä vanha pinttynyt tapa, että mä tungin niitä vähän niin kuin liian syvälle tuonne korvaan ja sitten tuntuu, että ne aina lipsahtaa sieltä pois. Näistä tosiaan löytyy 5 eri korvasovitetta. Niiden kanssa mä pelasin siinä ja sitten loppujen lopuksi löytyi sitten siitä semmoinen sopiva asento, missä ne pysyy siinä korvassa. Nämä on siinä mielessä mukavat, että nämä ei sinänsä rupea painaan tuossa korvakäytävää tai korvalehteä. Että nämä on oikeasti ihan suhteellisen mukavat. Ja tietysti semmoinen ilmava, koska siinä on tosiaan reikä siinä elementin keskellä. Ja tuossa esimerkiksi vaimolla annoin kokeiluun, niin sieltä just tuli tästä kyllä positiivisia huomioita, että ei tarvitse tunkea tuonne korvakäytävään mitään. No äänenlaatu tietysti, koska ei ole semmoinen sulkeva rakenne, niin ei ehkä esimerkiksi bassotoistossa saada semmoista umf-meininkiä siihen niin paljon kuin sitten taas toisenlaisilla kuulokkeilla. Mutta mun mielestä kuitenkin toi äänen taso on, tai äänen laatu on mun mielestä hyvällä tasolla ja kuunneltavalla tasolla. Ehkä kuitenkin itse voisin kuvitella, että just tämmöinen podcast-toisto, äänikirjat, muut vastaavat. Kyllä musiikkiakin kuuntelee, mutta ehkä parhaimmillaan tämä olisi just semmoisessa niin kuin puheen kuuntelussa. Tai vaikka puheluissa, jos sä oot lenkillä tai muuta vastaavaa. Pyörälenkki voisi olla hyvä. Yksi esimerkki, jos sä haluat olla vähän enemmän tietoinen siitä, mitä sun ympärillä tapahtuu. Esimerkiksi monissa vastamelulla ja sulkevalla rakenteella varustetuissa kuulokkeissa on tämä niin sanottu kuuntelutoiminto ulkopuolelle. Ja se monesti ainakin pyöräillessä aiheuttaa sen, että se ottaa sen tuulen tosi kovasti siihen, eli se kuitenkin suhisee siellä. Niin mä en ole kokenut sitä kauhean käteväksi aina. Nyt mä en ole kyllä päässyt kokeilemaan pyöräilyä, koska tuo on vähän pöppärökeli, koska lunta on tullut ihan huolellisesti. Niin siihen en ainakaan nyt pysty ottaan kantaa, että kuinka se sitten toimisi ihan tuommoisessa niin kuin sporttikäytössä. Sinänsä nämä kyllä kestää jonkun verran kosteutta. Nämä on IPX4 luokitellut ja akun kesto, se on 5,5 tuntia napeilla ja sitten tietysti kotelolla saadaan lisää lataus- tai käyttöaikaa. Kokeilin parittaa, että niin Android-puhelimen kanssa kuin iPhonein kanssa ja molempien kanssa se toimii ihan näppärästi. Puhelun laatu, sen mitä kokeilin tuossa
muutama puhelu, niin ainakin vastapuoli kertoi, että ihan hyvin sai puheesta selvää ja kuin myös sitten toiseen suuntaan. Sitten tässä on vielä ominaisuus, että se niin sanotusti kuuntelee ympäristön melua ja sitten säätää sitä äänen voimakkuutta sen mukaan. Mä tässä kotitoimistossa tein nyt tämmöisen niin sanotusti suurkaupunkitestin ja pistin tuolta semmoista niin kuin ambient ääntä, suurkaupungin melua aina vaan kovemmalla. Ja se täytyy sanoa, että sitten kun se meteli menee tarpeeksi kovaksi, niin ei nää ole siinä mielessä kyllä mukavat musiikin kuunteluun. Et siinä se ehkä sitten, semmoiseen ympäristöön se ei välttämättä sovellu mun mielestä kovin hyvin. Et silloin mä ottaisin jonkun muun tavan, mikä pikkusen blokkaa sitä ulkoonta tulevaa meteliä pois. Mut kaiken kaikkiaan niiden näppärät, kuulokkeet, hinta 220. En tiedä. Siinä se ihan kova hinta näille, ja en tiedä, voi olla, että itsellä ainakin jäisi. En kokenut tuota kuitenkaan niin mullistavaksi ominaisuudeksi, että itse harkitsisin näiden hankintaa. Mutta tietysti, jos sä tykkää tämmöisestä avoimesta kevyestä tuntumasta korvassa, niin semmoisille näitä ehkä voisi kyllä suositella. Mutta joo, tässä oli Sony LinkBudsista tämmöinen katsaus. Toivottavasti tämä jotakin auttoi jonkinnäköisen päätöksen tekemisessä. Jos tykkäsit, niin yläpeukku on arvostettava ja tilausta ja niin edespäin. Niin ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.